Ei vain. Piti tehdä tämmönen jatkovideo. Nyt kun on tää karttiovalkokuusi pelastettu, niin täällähän näkyy, kuulkaa, ihan uutta kasvua. Tuossa kun katsotaan, niin se on alkanut kasvamaan. Todistamme nyt kasvun ihmettä. Mukavaa uutta vuotta teille kaikille. Ja pidetään peukkuja, että saadaan tää lumien lähdettyä, niin istutettua sitten ihan maahan asti.